Moikka ja lämpimästi tervetuloa Hommat hallussa podcastiin, missä me keskustellaan ajanhallinnasta, aikaansaamisesta ja tuottavuuden erilaisista teemoista. Eli jos susta tuntuu, että sulla on liikaa tekemistä, liian vähän aikaa ja useita erilaisia sitoumuksia elämässäsi, niin sä kuuntelet just oikeata podcastia. Meikäläisen nimi on Saku Piilman ja toimin yrittäjänä, valmentajana ja sisällöntuottajana verkko-osoitteessa www.saa-aikaiseksi.fi. Tervetuloa mukaan. Ja tänään me pureudutaan siihen, miten selvitä, kun arkielämän kaos ja paineet alkaa kasvaa ylivoimaiseksi. Eli puhutaan selviytymiskeinoista kaaoksen ja paineen keskellä. Ja täällä studiossa meillä tänään on hyvin mielenkiintoinen vieras, nimittäin Valtteri Hakkinen, taiteilija nimeltään Vade Da Vinci. Joo, Da Vinci. Joo. Ja Valtteri on tosiaan insinööri, ammattivapaa-ottelija, somevaikuttaja tietysti, tubettaja ja ennen kaikkea soturivalmentaja, jolla on vankka koulutuspohja useasta erilaisesta tällaisesta valmentamisesta, psyykkisestä, mentaalista, hengitysvalmentamisesta ja sitten personal training on sulla kanssa juttuna tässä näin. Eli tervetuloa Valtteri. Kiitos oikein paljon kutsusta. Kiva olla mukana. Jes, mahtavaa. Eli tämä sun matkas on ollut tosiaan aika sellainen niin kuin poikkeuksellinen tai niin kuin mielenkiintoinen, kun lueskelin tosiaan sitä sun CV:täsi, minkä sä mulle pistit tässä. Eli sä oot ensin opiskellut tosiaan itse tämmöiseksi bio- ja elintarviketekniikan insinööriksi, sit ollut Atrialla vähän työjohtohommissa ja sitten totaalinen pomppu vapaa-ottelijaksi. Ja tätä kautta sitten nyt itse kouluttamaksi tämmöiseksi soturivalmentajaksi tosiaan. Eli haluaisitko avata pikkusen, että miten tämä sun polkus on mennyt tällä tavalla? No se meni sillä tavalla, että mulla on kamppailu ollut tosi iso osa mun elämää niin kuin ihan lapsesta asti. Ja mä siinä sitten on opiskellut ja ihan amatööritasolla tehnyt vapaa-ottelua ja huomasin, että menestyi ihan hyvin. Niin kuin tuossa amatööristä oli joku siellä SM-mitaleita ja useita salikisa voittoja. Ja siinä samalla sitten opiskelin insinööriksi ja lähdin tekemään töitä Atrialla. Okei, joo. Ja sitten tosiaan mä jossain kohtaa mä mietin, kun monet kaverit sano vanhemmat, että kun ne lopetti vähän liian aikaisin, ne olisi halunnut testata, kuinka ne ammattilaisena pärjää ja näin. Ja mä sitten rupesin miettimään, että mä haluan myös testata ammattilaisena, mutta mä mietin, että jos mä teen duuni, mulla 2 vuorotöitä Atrialla, tosi paljon ylitöitä ja näin, niin mä sitten otin pienen tommosen irtioton, kävin Aasiassa vähän miettimään, että mitä mä haluan tehdä elämässäni, rupesin reenaamaan ihan täysillä sitten ammattilaiseksi ja siitä lähti ikään kuin sitten se ammattiura käyntiin. Kerro vähän tästä reissusta, tämä heti saman tien rupesi kiinnostaa. Joo, tämä länsimäinen elämäntyyli, se on aika hektistä ja kiireistä ja siksi on ihan hyvä, että teet tämmöistä podcastia aikaansaamiseen tämmöiseen liittyen ja tarvii myös vähän semmoista hengähdysaikaa, että miten sitä haluaa, kun ei siinä semmoisen orman pyörissä välttämättä aina kerkeä niin paljon ajatella, että miten sitä oikeasti haluaa. Joo. Ja mulla oli sitten kuitenkin säästöjä kertynyt sen verran ja tuli mahdollisuus, että mä pystyn lähteä tuonne reppureissaan Aasiaan ja se oli nimenomaan vähän tällainen itsensä tutkiskelumatka ja kysyt, miten sitä oikeasti elämällä haluaa ja semmoisia isoja kysymyksiä ja jonkinmoisia vastauksia sai ja semmoinen palo oli ollut kamppailu-urheilu ja päätin, että taitaa kaikki munat saman koriin ja ruvetaan tosissaan treenaamaan ja katsotaan, että minne asti siivet kantaa. Jumankeuta. Oliko sä pitkään siellä? Mä olin ensimmäinen reissu siinä koulun loppuun, ennen kuin koulu alkoi, oli 2,5 kuukautta ja sitten oli vajaan puolen vuoden reissu oli sitten toinen. Et se loppui siinä, kun tuli koronan jälkeen, niin tuli sitten Suomeen ja siitä alkoi sitten oikeastaan toi ammattilaisura ja treeni ja tällä lailla. Oliko se sitten jossain luostarissa tai jossain tämmöisessä siellä vai siis? No en mä oikein luostarissa. Enemmän se oli semmoista reppureissaamista ja sitten pysähdyin jonnekin saariin, että muutaman kerran kävin Intiassa ja Thaimaassa ja tämmöisissä, että suoranaisesti en mihinkään luostariin mennyt niin ihan totiseksi mennyt, mutta kävin enemmän sitten ehkä turistina semmoisessa miettissä ja ottaa semmoista omaa aikaa muuten. Ja... Ai vitsit, Venäjä siis kyllä varmaan on ollut ihan mahtavia reissuja tommoset. Joo, kyllä ne avartaa mukavasti, että se on kun sä menet koko ajan sitä samaa rataa mielessä, mutta kun sä rikot sen ympäristön, menet ihan uuteen ympäristöön, niin kaikki ajatukset on ihan erilaisia ja sitä jotenkin menee vähän niin kuin toiseen todellisuuteenkin jossain määrin, kun tarpeeksi kauan irti siinä, missä sä oot tutus ja turvallisissa ollut ja kasvanut. No. Ihan varmasti kyllä. Mä oon kyllä huomannut siis sitten tällaisessa, varsinkin jos katsoo jotain somesisältöä ja tämmöistä tuolta somesta ja tällainen, niin siellä on tosi paljon just tätä, että tavallaan
häviän johonkin puoleksi vuodeksi ja teen niin kuin, tavallaan työtä itses kanssa. Ja mun henkilökohtainen mielipide on ollut yleensä se, että se on ihan potaskaa, että eihän kukaan tee niin, mutta sä selvästi osoitit mut ihan vääräksi tässä asiassa. Joo, kyllä. Ja ei se kaikille tietenkään toimi. Enkä mä suosittele, että lähtekää kaikki puoleksi vuodeksi ulkomaille ja näin, koska samassa voit tehdä tietyllä lailla niin kuin himassa tai sitten mennä vaikka toiseen kaupunkiin, että lähtökohtana ehkä siinä on se idea, että sä menet sitä tutustua turvallisesta ympäristöstä ja sitä yhteiskunnasta vähäksi aikaa pois ja rupeat miettimään vähän itse funtsimaan asioita, eikä niin, että kaikki tulisi annettuna ja näin, niin ei se vaadi mitään ulkomaan matkaa, mutta usein se vaatii kuitenkin sellaisen pienimuotoisen eristäytymisen perusyhteiskunnasta ja perustumasta arkiajattelusta puurtamisessa, missä muuten niin kuin meitä toimit. Joo, ei toi käy ihan niin kuin järkeen kyllä. Ja tätä kautta sä sitten niin kuin just rupesit tekemään sitä niin kuin koulutusta nimenomaan. Oliko se niin kuin tämä koulutushomma lähti niin kuin siitä liikkeelle vai oliko se siis sitä, että sä rupesit tämän sun Aasian reissun jälkeen niin kuin sitten vapaa-ottelemaan tosissaan? Joo, no sen Aasian reissun jälkeen mä päätin, että nyt mä rupean reenaamaan ihan tosissaan niin kuin ammattilaiseksi. Niin justiin, joo. Että mä olin kuitenkin useamman vuoden tehnyt amatöörinä, niin kuin otellut, menestynyt mitalle ja sitten mä päätin, että mä haluan kokeilla, että miten se ammattilaisena menee. Että ainakin yksi ammattilaismatsi haluan ottaa ja katsoa, että miten siive kantaa. Että niin paljon tätä on tehnyt. Ja... Ei vitsit. Ihan loistavaa. Okei, eli tämä ammattivapaa-ottelu ja tämmöiset kamppailuleet noin ylipäätäänkin on niinku tunnettu tosi tämmöisestä kovasta paineesta ja varsinkin tästä loukkaantumisriskistä. Eli sä mainitsit, että tämmöinen joku loukkaantuminen on siivittänyt tätä sun uraasi jollain tavalla. No, tuossa yksi päivä mä lasken, että mulla on ollut 20 semmoista vähän ehkä normaalia isompaa loukkaantumista. Jos nyt nopeasti käydään, niin mulla on 20, sivuside nilkasta, molemmista polvista mennyt kierrukka rikki, toista sivuside, 2 kertaa mennyt sääri poikki, kylkiluu murtunut, nenä murtunut 2 kertaa, leukaluupo mennyt poikki, takareisi revennyt tuolta istuinluusta irti, kylkilihas revennyt irti. Kerran matsin jälkeen kusin verta, kun repesi virtsaputki sisältäpäin niin pahasti. Ja tällä lailla, että se on ollut silleen niin kuin loukkaantumisten siivittämä tämä meikäläisen ura. Ja nytkin ollaan oltu vuositauolla, kun tuli 3 aika iso loukkaantumista lyhyen ajan sisään ja näin. Ja sitten on pitänyt keksiä vähän uusia juttuja. No ihan varmasti. Musta itsestä siis tuntuu, että yksikin tommonen loukkaantuminen olisi jo semmoinen, että mä puhuisin siitä ainakin pitkään. Joo. Mutta se mikä kuitenkin kaikkein tärkeintä, että vaikka mulla on nenä murtunut 2 kertaa ja leukaluu mennyt kertaalleen poikki, niin aivotärähdyksiä ei ole tullut minkäänmoisia. Ja silleen taju ei ole ikinä mennyt. Okay. Että on pääkoppa, mikä on ihan mukava, että se pysyy. Tai se on ollut mulle semmoinen arvo, että jos tulee päävammaa, ja meillähän säännöllisesti pää kuvataan ja näin, että jos tulee jotakin semmoista, niin mä lopetan siihen. Mutta kun ei ole tullut mitään päävammaa, ne on ollut kaikki, että huono säkä aika pitkälti ja sitten on reenannut sen ylikunnon rajamailla tietyllä lailla ja sitten keho on ollut alttiimpi menemään rikki. Et ennen mä ajattelin, että no se on sattumaa. Mutta sitten mä jossain kohtaa sitten keskustelin tämmöisten mun opettajien kanssa ja sitten ne kyseenalaista, onko se sattumaa vai onko se joku tarkoitus. Ja sitten mä oon ruvennut pikkuhiljaa miettimään, että ehkä elämässä on näissä asioita, mitä me teet, niillä on joku syvempi tarkoitus ja jonkinlainen ehkä johdatuskin voi olla olemassa ja näin. Niin ne on 2 erilaista tapaa ehkä nähdä maailma, mutta se toinen on ollut tosi paljon tehnyt mieleisempää, just tämä, että näkee asioista tarkoituksen. Niin se on tehnyt tosi paljon mielekkäämpää elämästä, kun sitten saatetaan kaikki vaan sattumaan ja millään on mitään väliä. Mutta jos kaikissa onkin jotakin väliä ja on syvempää tarkoitusta, niin se tekee sitten elämästä mielenkiintoisempaa. Vaikka se ei olisi totta, niin se on mukavaa tapa ajatella. Tästä vähän ehkä sillain täysin ohitteaiheesta. Mulla justiinsa siis kumppani on hyvin paljon tällaiseen horoskooppeihin ja tällaiseen uskoa. Eikä siinä mitään, munhan insinöörin taustan takia mä pidän niitä täysin huuhaana, mutta jostain syystä kumminkin ne aika hyvin osuu aina yhteen. Tai ehkä se on sitä, että se on vaan niinku ikään kuin keino ajatella sitä asiaa toisella tavalla. Ei sillä tavallaan ole väliä, että kumpi niistä on oikeassa, kunhan vaan se insightti, mitä sä saat siitä, niin sehän voi kuitenkin ohjata sua tavallaan eteenpäin. Kyllä. Huolimatta siitä, oli se sitten totta tai ei. Joka tapauksessa sun ajatukset kuitenkin on ne, mitkä sua vie eteenpäin siinä. Näinpä. Hitsi vie. Onko sulla niinku sitten, jos ajatellaan, että sä niinku murrat jonkun paikan tai tämmöisen, niin tuleeko siitä sitten semmoinen kuumotus, että painit uudestaan, tiedät sä lavalle sinne ja niinku lähdet uudestaan tappeleen ja niinku, juman katon nenähädin tuskin pysyy paikoillaan vielä. Että niinku... No kyllähän vapaa-ottelu varsinkin on sellainen kamppailuaji, että sä tiedostat, että ne riskit on aina olemassa, kun sä menet kehään. Ja se on tehty kuitenkin siinä mielessä mahdollisimman turvalliseksi, vaikka siinä on omat riskinsä. Että siinä on koko ajan niin kuin lääkäri on häkin ulkopuolella, siinä on koko ajan tuomari kattoo, että se pysyy niin turvallisena kuin se voi sääntöjen puitteissa olla. Että se ei ole kuitenkaan mitään raakaa
katuväkivaltaa, vaan se on kuitenkin urheilun muoto, missä etsitään määrättyjen sääntöjen puitteissa voittaja. No siis kuulostaa tosi hurjalta. Joo, mutta kyllähän ne herkästi jättää justiin, niin kuin, voi jäädä jotakin traumoja. Esimerkiksi mä myönnän, että kun mulla meni leuka niin kuin, tällä lailla niin kuin, poikki, niin mulla tuli semmoisia pieniä flashbackkejä siitä, tällainen pieni kevyt posttraumaattinen stressireaktio, mutta sitten kun on käyttänyt näitä mentaalisia taitoja, niin sä osaat niinku poistaa tuolta mielestä noita semmoisia ikäviä muistoja, mikä nousee. Et samoja mitä mun valmentaja, niin se on käynyt noissa niinku ammattisotilaiden, kun siellä on oikein syviä tommosia ikäviä juttuja ja tulee posttraumaattisia reaktioita, niin se vetää sen pienen harjoituksen, sillä on sellainen teltta asettuna sinne niin sotatilaan, missä on rauhallisempi meininki. Siellä tulee aina yksi potilas, se poistaa sen posttraumaattisen reaktion määrätyllä tekniikoilla, tulee seuraava. Ja sä pystyt poistamaan sen tunteen sitä negatiivisesta ajatuksesta. Ja sitten kun on opiskellut kaikkia tämmöisiä juttuja, mitä tuolla mielen sisällä pystyy tehdä, niin sitten mä ajattelin, että okei, että jos tää antaa mulle oppia, mitä oppeita antaa, mä käyn sen eikä läpi, ja sitten kun mä koen, että mä oon käynyt tämän asian läpi, niin miksi se vielä pyörii mun mielessä, en mä tarvitse tätä, mä poistan se, ja sitten mä jatkan elämää. Että ne ei ole semmosia, että sinne tarvitsisi jäädä niin kuin kytemään. Niin. Ei itse siis, voiko se tapahtua noin tehokkaasti? Joo, siihen on erilaisia tekniikoita. Ja se, mitä mä alun perin löysin, oli aikoinaan, kun mulla tuli tyttöystävän kanssa eroja. Se oli meikäläiselle kova paikka silloin nuorena poikana, ja sitten tiedätkö, kun tiesi, että takaisin ei olla tulemassa, ja silti kuitenkin mieli toi aina niitä ihania ajatuksia, sitten hetken päässä palat tähän, ja se on ohitte, ja se aina särki sydäntä. Ja sitten kun mä olin sitä käsitellyt aika, niin mä mietin, että miksi niitä vieläkin tulee, ja mä rupesin sitten tämmöisiä erilaista kirjallisuuteen perehtymään, ja sitten mä opin siellä tekniikoita, millä lailla sä pystyt poistamaan mielikuvista sen tunteen. Koska mielikuvat on vain illuusio sun mielessä. Jos me mietitään, mikä on oikeasti totta, niin vaan tämä hetkihän on totta. Kaikki muu on enemmän tai vähemmän illuusiota. Sä pystyt muokkaamaan niitä mielikuvia, poistamaan tunteita, tehdä niistä semmoiset, että niille ei enää niin kuin ole vaikutusta suhun. Ja mistä tunteet syntyy reaktiosta meihin ajatuksiin. Ja miten me pystytään noihin ajatuksiin vaikuttaa, että siinä on paljon erilaisia tekniikoita. Ei vitsi, tää olisi ihan mun mielestä aika mind-blowing juttu. Siis joo, toki niin kun hiffaan sen, että niin kun terapiassa käyneenä ymmärrän hyvin ne tietynlaiset vaikutusmekanismit siihen, että kun asioita just käsitellään, sä alat ymmärtää niiden erilaisia tämmöisiä niin kun muotoja juurikin. Mutta sitten täällä oli niin kuin jotain ihan uutta. Mä en ole tämmöisestä siis oikeasti kuullut koskaan tämmöisestä. Joo, ja terapia on siinä mielessä tosi tärkeää, että sä niin kuin käyt läpi sen menneisyyden asian, koska nämä tekniikat, mitä mäkin jossain omissa valmennuksissa opetan, niin ne on hyviä työkaluja, mutta sitten jos niitä käytetään väärin, että jos sä pakenet aina, niin kyllä ne jossain kohtaa sitten palaa. Jos et sä ole käsitellyt sitä, niin sen takia mä suosittelin, että käsittele ensin sun traumat ja tommoiset ikävät asiat, jonka jälkeen, jos sä koet, että sä oot käsitellyt, niin sitten sä pystyt poistamaan ne. Mutta jos sä käytät sitä semmoisena pakokeinona, niin kyllä ne tulee sieltä jo ennemmin tai myöhemmin niin kuin takaisin. Kyllä. Mutta sen käsittelyn jälkeen monella jää silti vieläkin. Et usein terapia voi olla, että liian kauan ehkä pyöritään sen ikävän asian ympärillä eikä jatketa niin kuin elämää eteenpäin. Joo, kyllä. No tästä päästikin aika hyvin just tähän nimenomaan tähän mentaalipuoleen. Ja sä kerroit tosiaan, että sä brändäät itseäsi tämmöiseksi soturivalmentajaksi justiinsa. Ja sä kerroit, että tähän liittyy monia koulutuksia mentaalipuolelta aina siihen niin kuin hengitysvalmennukseen saakka. Että mitä tämä soturivalmentajuus sulle käytännössä tarkoittaa ja miten se auttaa ihmisiä tämmöisen kaaoksen keskellä? Se, mitä soturivalmentajuus tarkoittaa mulle, mulla on insinööritausta, mikä käytiin tuossa läpi, mentaalivalmentaja, psyykkinen valmentaja, hengitysvalmentaja, personal trainer. Ja sitten jos mä joutuisin aina esittelemään itteni niin kuin kaikkien ammattien kautta, niin se on vähän silleen, että ei. No en mä koista, niin mä oon sitten brändäytynyt, että mä oon soturivalmentaja ja se sisältää nämä kaikkia tällä lailla. Et ehkä on podcastissa, niin se on hyvä sanoa ihmisille, että kuka on ja näin, mutta sieltä se tulee ja oliko se kysymys, että kuinka mä autan ihmisiä? Joo, siis sitä, että niin kun, miten nämä niin kun, tavallaan, sulla on siis tosiaan monesta erilaisesta tämmöisestä asiasta on tätä koulutusta, niin ihan, siis mä kyllä näen tavallaan aika tämmöisen selkeän linjan siihen, että kyllähän kaikkia näitä tavallaan ne pystyy antamaan tosi paljon siihen niin kuin, ihmisten kaaoksen keskellä elämiseen niin tavallaan. Eli siis kysymys oli, että miten se auttaa ihmisiä kaaoksen keskellä? Se oli se periaatteessa se kysymys. Joo, se miten mä autan, niin mä vedän työmaailmassa semmoisia kuin soturipäivät, mikä on huippu-urheilun, mieli- ja stressihallinnan ja tiimiytymisen työkalu työelämän haasteisiin vastaamaan. Ja nyt mä laajensin sitten itse asiassa tässä, oliko se viime vai toissa viikolla, oli yksityiselle puolelle, niin semmoinen kuin soturiviikonloppu, pelkästään miehille suunnattu. Me mennään äijien kanssa
tommoselle niin kuin leirikeskukseen. Mä valmennan siellä 3 päivää, katsotaan näitä tekniikoita, mutta me ei olla niin enää kiinni työelämän haasteissa, vaan elämän niin kuin haasteista ylipäätään. Katsotaan, että millä lailla sä valmistaudut niin kuin haastaviin tilanteisiin, ja kun sä oot siellä myrskyn silmässä, niin millä lailla sun kannattaa toimia siinä. Ja sitten nämä mun valmennukset ei ole pelkkää valmennusta, vaan mä yhdistän sen teorian ja käytännön. Aina kun me ollaan katsottu joku teoria, niin meillä on aina käytännön harjoitukset, että me saadaan se omakohtainen kokemus. Että se, mitä mä tuon ihmisille, niin mä tuon semmoisen niin kuin soturiajokortin. Mä annan työkalut ihmisille, että kun sä käynyt tämän valmennuksen, niin sulla on riittävät taidot lähteä ikään kuin kehittämään itseäsi mentaalisesti niin voimakkaaksi ja vahvaksi kuin sä haluat niillä työkaluilla. Että se, mitä me viikonlopun aikana tehtiin, se on ihan hurjia semmoisia niin kuin tarinoita kuuli ton viikonlopun. Mä tiesin, että mulla on niin kuin paljon annettavaa, mutta sitten tämä transformaatio, mitä ihmiset on kokenut, niin ihan hulluja juttuja. Vitsi, tosi kiva kuulla. Siis mä oon nähnyt täältä somesta justiinsa, että tällainen viikonloppu vissiin oli nyt ihan hiljaa. Joo, oliko se viime vai toissa viikolla, viikko, niin. Ja siellä näytti ainakin, niin kuin, että ensinnäkin siis meno näytti niin kuin hurjalta, tiedätkö, sellainen just somessa ja tällainen näin, mitä siitä nyt pikkusen näkee. Mutta ihan varmasti siis toi kuulostaa niin kuin tosi mielenkiintoiselta. Joo. Me laitettiin ensimmäinen pätkä, mikä mun editoija nopeasti siinä editoi ja laittoi kaikki mässyisimmät pätkät. Se näyttää, että siellä on paljon rauhallisempaakin menoa ja tällä lailla. Me laitettiin ekaksi videoksi tommonen vähän menevämpi meininki. Ehkä se on se, mitä ihmiset tykkää katsoa sillä herkästi. Niin. Mutta se on kuitenkin se rakennettu. Mä oon luonut semmoisen kuin taktisen resilienssilogiikka. Että jokainen pystyy lähteä siltä tasolta, missä sä nyt oot. Että sun ei tarvi olla mikään kokenut urheilija tai huippu-urheilija, vaan vähän niin kuin kamppailu-urheiluja. Niin siellä on valkovöitä, siellä on mustavöitä, purppuravöitä, kaikki reenaa yhdessä. Mutta sitten ne reenit katsotaan sillä mukaan, että kaikki saa siitä jotakin. Niin mulla on vähän samanmoista, mutta vähän erilaisessa niin kuin viitekehyksessä. Ja sitten lopputulos on se, että kaikki uskaltaa ja pystyy kävellä tulisten hiilien yli, jotka on monta 100-asteisia niin kuin, ja näin. Ja kaikki teki se. Ja sitten se energia, mikä niissä oli sen jälkeen. Ja niin kuin mä äsken sanoin, niin ihan niin kotiväkikin, missä sä oot ollut. Ja ihan niin kuin semmoinen, se on aika syväkin matka ihmisille ja tosi tykätty. Ja ihan varmasti. Ihan semmoinen transformaatio. Ei vitsit, aivan loistavaa. Hyvä, no niin, tästä päästiin nyt tähän meidän niin sanottuun 3. osioon tässä setissä. Eli no lähdetään sitten vähän niin kuin tämmöisiin selkeämpiin selviytymiskeinoihin ja strategioihin nimenomaan paineen keskellä tässä. Eli silloin kun se paine on kovimmillaan ja joku vastoinkäyvin niin kuin iskee sua päälle, niin mitkä on ne ensimmäiset mentaaliset askeleet tai ajatusmallit, joita sä itse käytät tai opetat muille? Niin mikä on se ensimmäinen juttu, mitä sä teet tavallaan kun se just oikein se paha tilanne niin kuin iskee päälle? No sitten se on vähän myöhäistä, jos se iskee ja sä et ole millään lailla valmistautunut. Koska jos se stressireaktio käy liian voimakkaaksi, niin meitä alkaa ohjaa tämmöiset evoluutiolliset mallit, taistele ja pakene, ja silloin meillä ei ole enää yhteyttä meidän rationaalisen ajatteluun. Se, että jos me tiedetään, että meillä on tulossa joku haastava paineinen tilanne, niin kyllä mulla kaikki lähtee siihen, että sä lähdet henkisesti niin kuin valmistautumaan siihen, että sä tiedät vähän, että mitä sulla on tulossa, miten sä toimit siellä, visualisaatiota, hengitystä, ja mikä on sulle itselle toimiva sellainen lyhyinen sisäinen puhe. Että jos sä lähdet kysyä, että miksi mä epäonnistun, mitä täällä tapahtuu, sun mieli toimii vähän Google-hakukone, se rupeaa vastaan niin sun kysymyksiin. Esimerkkinä, jos kaveri vie mut matsissa mattoon, ja mä kysyn itseltäni, miksi se vei mut mattoon? Mun mieli sanoo, sä et ole reenannut tarpeeksi, kaveri on nopeampi, sä oot hidas, sä et pysty, ja mitä ikinä. Tämä negatiivinen tämmöinen tai kun mä kysyn, miksi sä näin onnistu, niin tulee, se on niin kuin Googleen kirjoitettu, tulee monta hakukenttää, että miksi sä et onnistu. Mutta jos mä kysyisin, kuinka mä pääsen tältä ylös, eli vaihdan yksinkertaisesti kysymyksen, millä lailla mä puhun itselleni, niin sanon, että muistaakseni mitä sä reenasit silleen, kokeile tätä, siirrät toi underhookki tuonne kaverin kainoon, tee näin. Ja tommonen yksi pieni kysymys, millä lailla mä puhun, niin mä rupean saamaan ihan erilaisia vastauksia. Et tosi simppeliä juttuja, mutta tosi iso vaikutus sitten sillä lailla, että miten me toimitaan sillä paineen keskellä. Hyvin pystyn niin kuin samaistamaan tuohon. Kyllä. Eli sä oot tosiaan Oxygen Advantage hengitysvalmentaja. Mitä tää niin kuin hengitystyökaluna tämmöisessä kaauksessa ja stressihallinnassa on? No hengitys on ensimmäinen portti ja oikeastaan ainoita asioita, millä me voidaan vaikuttaa meidän hermostoon. Ja se, jos me koetaan joku paineinen stressitilanne, niin sehän meinaa, että meillä on sympaattinen hermosto on tosi kovassa liekeissä tällä lailla. Ja se, että se on 2 asiaa, millä lailla me voidaan pystyä siihen vaikuttamaan. Se on se meidän oma todellisuustunneli, missä me eletään. Tarkoitetaan sillä sitä, että mitä me ajatellaan asioista. Nähdäänkö meidän niinku ongelmia ympärillä vai mahdollisuuksia.
Ja toinen asia, millä me voidaan vaikuttaa, on tietoinen hengitys. Ja kun me hengitetään oikein, meidän happikaasut on ikään kuin semmoiset optimaaliset, että se happi imeytyy. Ja sitten jos me hengitetään oikein kaoottisesti, nopeasti, meidän kaasut menee sekaisin, me hengitään hiilidioksidi, me hengitään se kaikki pois, me ei saada kunnolla happeelimistöä, meidän mieli alkaa mennä vähän semmoinen sekasorto ja näin. Että sellainen tietoinen, syvä, kevyt, hidas hengitys ihan keuhkojen alaosilla, koska keuhkojen alaosassa on eniten keuhkorakkuloita ja suurin semmoinen kaasujen vaihto tapahtuu nimenomaan siellä. Jos ihminen on tiukassa paikassa ja stressin tilassa, niin yleensä se käyttää vain näitä keuhkojen yläosia ja ylläpitää ihan vaan pelkällä fysiologiallaan sitä stressin tilaa niin kuin yllä. Et ihan semmoinen tietoinen, syvä hengitys, pelkästään se lähtee laskemaan vähän meidän aivoaaltoja ja tuo semmoista rauhantilaa. Mutta meillä on koko ajan on ihminen länsimaissa tosi usein semmoisessa tietynlaisessa kroonisen stressin tilassa. Ja se krooninen stressihän on se, mikä on se kaikkein haitallisin. Että me ei päästä siihen palautumaan missään kohtaa. Kyllä, ja monesti siis ihmiset jopa tuntee sitä, ne on niin kuin elänyt sen kanssa niin pitkään, ettei ne edes tiedä, mitä se enää on ikään kuin se normaali tila. Ja sitten mä puhun tosi paljon, mun valmennukset perustuu semmoisesta, mulla on sellainen sanonta, että kaikki hallinta alkaa tietoisuudesta. Että sun pitää ensimmäisenä tulla tietoiseksi. Esimerkiksi ihminen ei voi olla vihainen ja stressaantunut ja rento samaan aikaan. Että kun sä pidät kehossa sun tietoisuuden, sä huomaat, että nyt mä raalaan jäykistä, niin se kertoo jo sulle merkkinä, että nyt on joku, mihin kannattaisi ehkä puuttua. Ja mitä aikaisemmin sä huomaat näitä merkkejä, niin sitä ennemmin sä pystyt ruveta vaikuttaa näihin. Tieto ei ole vielä taitoa, mutta että taitoa voi syntyä, niin me tarvitaan tietoa. Koska taito on hallintaa ja kokemusperäistä, mutta että sitä voi syntyä, niin me tarvitaan tietoa. Niin siksi kaikki hallinta alkaa aina sieltä tietoisuudesta. Sitten alkaa se työ ja ne meidän työkalut, mitä me ollaan saatu ja mitä me osataan tehdä. Okei. Miten fyysinen puoli sitten puolestaan? Eli tämmöinen treeni kautta kehohuolto, niin kuinka nämä niin kuin linkittyy tähän henkiseen tämmöiseen kanttiin ja kykyyn kestää painetta? No kyllä mieli ja keho on yhtä. Että en mä ole nähnyt hirveän monta semmoista hyvässä kunnossa olevaa heikkomielistä ihmistä. Niin. Että kyllä se on, jos haluaa mieltä niin kuin lähteä vahvistamaan, niin eti se sun oma tapa harrastaa jossain muodossa jonkinlaista urheilua. Mä itse puhun niin kuin miehille varsinkin niin kuin kamppailu-urheilusta. Että en suosittele millään lailla kaikille vapaaottelua, mutta joku laji, mikä sopii sulle. Koska jos me mietitään ihan evoluution kannalta, niin mitä ihmiset on tehnyt ensimmäisenä, kun me ollaan heimouduttu? Me ollaan taisteltu ja tanssittu. Totta, täsmälleen, kyllä. Jep. Ja sitten jos meiltä viedään nämä, me ei enää tanssita ja taistella, niin se jättää aika ison tyhjien meihin. Se täyttää niin semmoisia primitiivisiä tarpeita meistä. Miten se tapahtuu, kun sä tanssit tai taistelet? Sä tulet kohdatuksi, sä tulet nähdyksi, kaikki serotoniini, dopamiini, endorfiini, kaikki tämmöiset hyvän olon hormonit lähtee meistä niin kuin virtaamaan. Kaikki ne täyttää niin primitiivisiä tarpeita. Ja nykyään me tehdään semmoisia kesyjä miehiä tänne meidän maailmaan, vaikka meillä pitäisi olla semmoista tervettä miehistä maskuliinisuutta. Kyllä. Ja se on mitä mäkin valmennan miehille, niin semmoinen terve itsevarmuus ja semmoinen kyvyt, että sä tiedät, että kuka sä oot ja mihin sä oikeasti kykenet. Ja tullaan tietoiseksi semmoista voimakkaammistakin tunteista, mitä meillä on. Ja sitä me tuolla valmennuksessa paljon käydään ja näin. Ja sitten kun ihmiset pääsee yhteyteen niihin voimakkaisiin tunteisiin, ja ne tulee kotia, niin emännille mä voin sanoa, että pyöri pikkuhousut jaloissa, että onko tuo se sama kaveri enää ollenkaan. Ja tämmöisiä viestejä mä saan tosi paljon mun valmennusten jälkeen. Ihan loistavaa. Joo, siis ihan huippujuttuja. Hitsi, kyllä toi kuulostaa ihan aivan mielettömältä. Meinaan justiinsa siis tää, että mä oon kanssa kuullut siis tämän, tai oikeastaan vetänyt yhteen tosi monesta erilaisesta tämmöisestä itsekehityksestä kertovasta kirjasta, että ihan niin kuin siis monet niistä vetää yhteen sen, että liikunta ja hyvä kunto itsessänsä auttaa tosi paljon jo siihen, että tulee niinku sitä semmoista, sä ikään kuin voit paremmin, sulla on enemmän energiaa, sä jaksat paremmin, näin päin pois. Niin... Kyllä, ja sitten jos me mietitään ihan evoluution kannalta sitäkin, ihan niin kuin biologisesti, kun sä oot hyvässä kunnossa, sulla on hyvä ryhti, niin naiset ihan alitajuisestikin ne katsoo semmosia miehiä, jotka pystyy pitää huolta niin kuin näistä miehistä. Että sä koko ajan me peilaat niin tiedostumatta katsotaan ympäristöä näin. Joo. Esimerkiksi Espanjassa, jos tehdään paljon niin ryöstään kadulla ihmisiä, tai no paljon, mutta enemmän kuin Suomessa, niin ei ne ikinä valitse semmoista skrodeäijää, joka menee niin kuin selkä suorana, vaan kyllähän ne aina ottaa semmoisen vähän huonosti liikkuva, ettei se välttämättä ole kovin tietoista, mutta tosi paljon me peilataan ihan se meidän
kehonkieliä kertoo ja lähettää semmoista energiaympäristöä, että millä lailla me toimitaan. Ja sitten jos ihan naisia joku haluaa, niin ihan vaan se, kun sä oot hyvät ryhdi ja näytät sen naiselle, että hei, mä pystyn pitämään susta huolta. Ja ensin, jos haluat pitää naisesta huolta, niin sun pitää pistää itsestä huolta. Ja kyllä se lähtee niinku leviää, että se on semmoinen pienillä jutuilla saa tosi isoa vaikutusta. Joo, ja allekirjoitan ton justiinsa nimenomaan tuommoisen itsevarmuuden, koska sitten nyt jos tähän kontekstiin lähdetään, niin sehän on just se, mikä on niin kuin tavallaan seksikästä tai sellaista niin kuin, no esimerkiksi vaikka hymyilet justiinsa, kulit selkäsuojassa, pystyt katsoa silmiin, tällainen ihan pieniä juttuja. Kyllä. Ja sitten, että se pysyy kuitenkin semmosena kunnioittavana nöyränä, että se ei mene semmoisen ylimielisyyden tai sellaisen epäkypsän maskeluunisuuden, niin kuin, että sä rupeat räkimään haastaa riitää tällä lailla, vaan se, että sä oot niin oikeasti kypsä aikuinen ihminen ja osaat ottaa vastuun asioista. Huikeeta. Okei, eli voiko tähän kaaokseen ja paineeseen jotenkin varautua etukäteen vai onko kyse enemmän siitä, että kuinka sä reagoit siihen tilanteeseen, kun se on jo päällä? No, kyllä mä sanon, että nimenomaan kaikki lähtee sitä hyvästä valmistautumisesta. Että mä käytän niitä tosi paljon visualisaatiota. Ja tosi paljon mä näen niin kuin mielessä, mulla on tosi hyvä mielikuvitus. Ja sitten kun me puhutaan aivojen neuroplastisuudesta tämmöistä, meidän aivot ei ikään kuin erota mielikuvittelua todellisuudesta. Että pelkästään semmoinen elävä mielikuvittelu aktivoi samoja ratoja niin kuin meidän aivossa ja hermostossa siinä mielessä, että aivot ei täysin erota, että onko se mielikuvittelua vai todellisuutta. Ja tätä urheilussa käytetään tosi paljon, tai ainakin meikäläinen käyttää tosi paljon hyväksi. Että jos mulla on tulos matsi johonkin uudessa paikkaa, missä mä en ole käynyt, niin mä kokeilen mahdollisimman paljon käydä mielessäni siellä ja nähdä itseäni onnistumassa. Mutta sitten kun joku valmentaja puhuu tämmöisestä positiivisesta psykologista, näen vaan itse onnistumassa ja kaikki menee hyvin, niin jos me ollaan se on vähän naivi ajatustapa. Niin. Että ei asiat aina mene, vaikka sä kuinka ajattelet mukavasti, ei ne mene mukavasti, mutta lähtökohtaisesti me halutaan lähettää enemmän positiivista niin kuin informaatiota meidän aivoille kuin negatiivista, mutta mä oon yleensä käyttänyt semmoinen 20-80 sääntö, että 80% mä näen itteni onnistumassa ja 20% mä käytän semmoista mitä jos listaa, että todennäköisimmät semmoista epäonnistumista, että mitä jos käy näin, miten mä toivon sitten. Mitä jos käy näin, miten mä toimin sitten? Ja sitten jos joku näistä tapahtuukin näistä skenaarioista, niin mulla on silloin se backup, okei, mä oon valmistautunut tähän. Mutta jos mä oon miettinyt kyllä positiivisia asioita ja kaikki ei meekään hyvin, ja sitten tulee joku epäonnistuminen, mä menen ihan lukkoon siinä, stressi kasvaa ja ei toimi taas se rationaalinen ajattelu. Vaan tommonen fiksu valmistautuminen, niin sitten se aivot ei mene niin lukkoon sitä sillä paineen keskellä, kun se on, että mä oon ollut täällä ennenkin, vaikka sä oot vaan mielikuvitellusta asiaa. Niin, kyllä. Hitsi vielä, toi on varmasti on semmoinen tila justiinsa, että sä oot aika tiukasti läsnä siinä hetkessä, on tommonen kamppailutilanne. Jees. Ootko sä kuullut semmoisesta mielenmaisemasta kuin Mind Like Water? Elikkä tää tämmönen niin kuin, no karatessa käytetty mun mielestä tämmönen. En ole ihan varma. Okei, no siis mä seuraan semmoista toiminnanohjausmenetelmää nimeltä GTD, eli Getting Things Done. Ja tässä puhutaan juurikin tästä Mind Like Waterista, eli siis ideana on lähinnä se, että sun mielen pitäisi olla tavallaan vähän niin kuin semmoinen peilityyni, tavallaan lammenpinta. Ja jos sä ajattelet sitä, että sä viskaat sinne niin kuin kiven siihen lampeen, niin millä tavalla se reagoi se lampi siihen? No, just sen mukaan, minkälainen kivi siihen on molskattanut ja kuinka nopeasti. Eli se ei niin kuin ylireagoi tai alireagoi, vaan just sopivasti ikään kuin. Mitottaa sen siihen tilanteeseen optimaaliseksi. Joo, kyllä. Tosi fiksu ja hyvä. Ja noin se pitäisi toimiakin tietyllä lailla. Että on se tietty vakio, tyyneys, ja sitten jos siihen tulee, niin tulee tietoiseksi, että okei, että nyt vähän tapahtuu jotakin, ja sitten kun se on ohitte, niin yritetään palata siihen homeostaasia, kutsutaan homeostaasiksi, ja sehän on se, mihin keho normaalisti hakee, mutta se hakeutuukin semmoiseen tasapainon tilaan. Mutta sitten jos me ollaan koko ajan pienessä kuormituksen tilassa näin, niin se länsimaassa tosi iso vitsaus toi kuormittunut stressi, että se pitää löytää se oma tapa ikään kuin pysähtyä ja rentoutua ja näin. Juurikin, että joo, ei, nyt mun mieleni on nyt kuin vettä tässä hetkessä. Toinen hyvä, be like water. Joo, kyllä. Millaisia rutiineja tai tapoja sä suosittelet rakentaa arkeen, jotta tää sun perusstressitaso pysyisi mahdollisimman matalana?
No tietysti semmoinen, kaikkihan alkaa, tai stressi korreloi hallinnan tunteen kanssa. Okay. Et jos me katsotaan ihan vaikka jotakin samuraiden filosofiaa, ne jätti aina reenikamat samaan asentoon, ne puki aina samassa järjestyksessä, ne käytti tosi paljon niinku rutiineja, että ne aina ties, mitenkä ne toimii. Saman filosofian on ottanut käyttöön esimerkiksi Suomen poliisit, palomiehet ja kaikki tämmöiset isossa ammatissa töitä tekevät ihmiset. Niillä on aina tietyssä paikkaa niiden kamat, ja sitten kun tulee hälytys, niin niiden ei tarvitse siinä kohtaa, että mihinkä mä jätin ne kamat, mitenkä mä toimin ja näin. Että mitä ikään kuin automaattisemmaksi saat määrätyt toimet, mitä sä teet joka päivä, niin se tuo hallinnan tunnetta, se vähentää stressiä, kun sä tiedät, missä asiat on ja näin. Niin se on ainakin yksi semmoinen helppo toteutettavissa oleva, vaatii vähän selkärankaa. No ihan varmasti joo. Ihan sika hyvä. Mä en tiennyt, että niin kun poliisilla ja palokunnalla on tämmöinen niin kun toiminto justiis, että kyllä palomiehet nyt pääsee tosi nopeasti siis niin kun liikenteeseen ja tällainen näin, mutta tämä oli silti ihan uutta tietoa. Joo, se just, että ne on aina, niillä on ne samat rutiinit, ne on tietyssä paikkaa ja toimii tietyllä lailla ja näin, niin se helpottaa sitten sitä, kun joku tilanne on päällä. Että jos stressi ja kaikki on hukas ja rukas, niin se on kuitenkin ihmishengestä on kyse, niin pitää saada kaikki toimimaan ja on miettinyt viimeisen päälle. Ja onhan tässä samurai ja monet soturifilosofit on tämän tienneet jo aikaisemmin ja sitten käytetään ihan niin kuin nykypäivänäkin tämmöisissä oikeasti tärkeissä arvostetuissa ammateissa. Joo. Saanko kysyä, minkälaisia rutiineja sulla oikein on? Se vähän riippuu joo, tilanteessa, mutta ei mulla mitään yrittää mennä nukkuun samaan aikaan, herätä samaan aikaan, ruokarytmit ja ihan tämmöiset niinku perusteet, puhelin tiettyyn aikaan pois, koittaa saada riittävästi unta, eikä aamulla ota ekana puhelinta ja tietyt määrätyt safkat ja näin, ettei lähde heti se informaatiotulva ja tällä lailla, vaan antaa vähän niinku, yrittää saada auringonvaloa ja näin. Toki en ole mikään, mä oon vähän välillä huono siinä, että mä pystyisin. Mutta se on se, mitä mä pyrin ja on todellakin epätäydellinen ihminen ja teen paljon virheitä näin, mutta kuitenkin yrittänyt niin, kyllä. Ja sitä mitä haluan myös peräksi kuuluttaa, että sitä armollisuutta itseä kohtaa. Että se kun lähtee tekemään elämäntapamuutoksia, niin ei liian monta asiaa kerralla, vaan muutama asia kerralla. Että monet lähtee että mä muutan kaikki kerralla ja sitten ihmettelee, miksi mä en ikinä onnistu. Koska se on suurin piirtein noin 2 kuukautta menee, kun sä saat luotua uuden tavan ja rutiini, että se menee. Ja sitten sen jälkeen voi lähteä rakentamaan uutta. Ja sitä kärsivällisyyttä, mutta me eletään kaikki mulle heti nyt yhteiskunnassa, niin se on vähän haastava. Eikö mä voin vaan niin kuin yhdessä päivässä, tiedätkö kuntoilla mun koko ikäni niin kuntoilla? Niin, se justiin. Kyllä, itse vielä. Ihan totta on kyllä. Se, että niin kuin, vaikka sä oot semmoinen kaveri, että sä jahtaat tavallaan niin kuin unelmias tosi sellainen tavoitteiden mukaisesti ja näin päin pois, niin ei se tarkoita sitä, että sun täytyy täydellisesti onnistua kaikessa. Edelleen tuolla on tehtäviä, niin kuin, mitä et tule tekemään, tulee olemaan niin kuin, hommia, mitä sä et pysty niin kuin, hoitamaan, tulee olemaan juttuja, että sä vaan yhtäkkiä huomaat, että sä prokrastinoit jossain niin kuin, ja näin päin pois. Se on vaan tosi inhimillistä. Kyllä. Se on hyvä, että otit ton huomioon esiin tässä näin just tämän inhimillisyyden, koska sitä todellakin tarvitaan niin kuin, enemmän nykypäivänä. Kyllä. Ja nimenomaan se epätäydellisyys meissä ihmisissä. Mun mielestä se tekee meistä ihmisiä. Nimenomaan. Että käytetään sellainen, onko se kintsugi-filosofia, ja onko se kiinalaisen ja japanissa, tiedätkö, kun on sellainen ehjä kulho, se tippuu maahan, niin sitä ei yritä korjata sillä lailla, että piilotellaan, että tämä on mennyt rikki, vaan sinne laitetaan kultaa tai hopeata ja oikein korostetaan sitä, että tämä on mennyt rikki, ja korostetaan, että tämä on uniikki, että ainutlaatuinen yksilö, ja niin kuin oikein korostetaan sitä, että sama meillä ihmisille, että mullakin on tullut miljoonia vammoja näin, niin se on muovannut musta, minkälainen mä oon nyt. Mä oon soturivalmentaja ja ne on kasvattanut mua ja tehnyt musta meikäläisen. Ehdottomasti. Et jos mä en olisi kokenut noita asioita, niin ei me tässä nyt sun kanssa varmastikaan keskusteltaisi. Niin, pitää paikkaansa. Sulla on se sun oma hieno tarinas, mikä on sut muokannut, sä menet nyt sun unelmia, sulla on huikea podcasti, sä haluat palvella ihmisiä, tuoda arvoa ihmisille, auttaa ihmisiä, niin ne on kuitenkin usein meidän omista haasteista kumpua sitten nämä, mitä me halutaan nyt sitten tuoda ihmisille. Kyllä, pitää täysin paikkaansa. Mikä on ollut sun elämässäsi tai urassa opettavaisin tämmöinen kokemus, vähän niin kuin kaikki kaatuu kokemus tai tämän tyyppinen, ja mitä sä siitä niin kuin sitten konkreettisesti opit? Se on aina haastavaa, jos pitää sanoa, että mikä on jotain kaikkein eniten, että millä mittarilla me mitataan. Joku voi olla siinä hetkessä ja myöhemmin sitä tajut, että se olikin paras juttu ja näin. Tismalleen, kyllä. Mutta on varmaan joku, en mä tiedä, että se nyt oli ainakin iso juttu, kun meni leukaluu keskeltä poikki niin, ja ei ole sen jälkeen päässyt niinku ottelemaan. Mutta ehkä mullakin on noin loukkaantumista, miten ne on mulle opettanut
niin on se, että kaikki kärsimys johtuu kuitenkin syvimmiltään siitä, että sä kiellät todellisuuden. Okay. Että jos mulla menee leuka rikki, ei tää ole totta, ei näin saa, niin mä lähden kieltämään sitä todellisuutta. Mutta mä hyväksyn, että mitä enemmän mä niinku kiellän sitä, mitä tapahtuu, niin sitä enemmän mä niinku pidän sitä tuskaa itsen. Se on niinku itse luotu kaikki tietyllä lailla tunnet ja tietyllä lailla. Jos mä oon oppinut ehkä jossain määrin hyväksyn se, että jos sulla menee joku paikka aivan niinku rumasti sanotusti vituiksi, niin sun pitää vaan hyväksyä se, vaikka se pahalta tuntuu, mutta se vasta pahalta tuntuu, että sä niinku kiellät ja pidät itse semmoisessa löysässä hirressä. Että asiat on mitä ne on, ja pelkästään asiat on mitä ne on. Ainut mitä voi muokkaa on sun oma suhtautuminen niihin ja hyväksyä se. Esimerkiksi mä valmennan paljon mielenhallintaa altistuksen kautta. Ja se on hyvä opettaja siinä mielessä, että kun sä meet sinne kylmään, niin se kylmä on aina kylmää. Ainut mikä voi muokkautua on sun oma suhtautuminen siihen, että sä et lähde taistelemaan sitä vastaan, vaan sä kunnioitat siitä kylmää ja sitten tietoinen hengitys, mindsetti ja sä pystyt olemaan sillä aika kauan aikaa. Se oli hienoa nähdä mun valmennuksissa, kun ihmiset olisivat, että en mä pysty tuolla olla, niin kaikki oli sen 3 minuuttia, mikä oli se maksimi, mikä me sovittiin. Että ei nyt lähdetty ennätyksiä tekemään, mutta jokainen ylitti itsensä. Siellä oli sellainen kaveri, joka oli ollut koko kesän Taimaassa, ei yhtään ruskeata rasvaa, laaja kaveri, oli, että ei pysty. Mutta sitten me tsempattiin ja käytiin noi tekniikat, niin sekin oli 3 minuuttia. Ja semmoisen se yhteisön niin se fiilis, kun kaikki kannustaa ja se on ihan huikeita juttuja, mitä tuolla mielen sisällä ja tuollaisella porukalla voi niin lähteä tekemään. Joo, kyllä. Ja siihen just esimerkiksi tämä kamaritoiminta ja kaikki muu tämmöinen näin perustuu varmasti tosi paljon, että tässä hyvällä porukalla tehdään hienoja juttuja. Kyllä. Hitsi, siis 3 minuuttia. Joo, ihan semmoinen, tiedätkö jäitä, no ne jäät oli justiin sulanut sieltä, mutta kaivosta 5-asteinen vesi ja iso jääpaloja ja sinne sitten, ja nimenomaan yksinkertaisilla jutuilla tietoinen sellainen vastapainehengitys, mitä sä ajattelet, miten sä toimit. Ensin katsotaan teoria ja sitten katsotaan käytännössä. Saadaan se omakohtainen kokemus, koska teoria ja käytäntö on kuitenkin 2 asiaa. Ja jengi ylittää itteensä ja osaa toimia ja saa sitä resilienssiä ja tietää, miten tiukoissa paikoissa niin sitten toimii. Kyllä. Hitsi vielä. Toi kuulostaa siis tosi kamalalta. Joo. Että meikäläinen niin kuin, mä tykkään aika paljon enemmän niistä lämpimistä suihkuista kuin kylmistä. Joo. Mutta se on sitten toinen on hyvä, että valitse taistelusi. Että se just, että jos käyttää kaiken ajan tuolla taistella tai nettitrolleja vastaan, vaan valitse semmoiset taistelut, mitkä ikään kuin kehittää sua. Et älä rupea väittelemään kenenkään tyhmän kanssa, koska se vie sut sille omalle tasolle ja voittaa sut sitten siinä tyhmyydessä. Vaan keskustelet viksujen ihmisten kanssa, tee jotakin, nosta resilienssi kylmäaltistusta tai korkean paikan harjoitteita, kokeutan kamppailulla, että valitse ne taistelut, mitkä kasvattaa sua, vie sua kohti sun tavoitteita eteenpäin. Kyllä. Hitsit, siis toi vaan kuulostaa tosi hurjalta, että kaveri pystyy siellä sitten niin 3 minuuttia olemaan. No ehkä se just varmaan se, no ei ryhmäpaine on ehkä väärä sana tässä tapauksessa. Kyllä se vähän varmasti sitä ryhmäpainettakin on, mutta niin kuin positiivisessa mielessä. Joo, kyllä, just ja näin. sitten se, kun koko ajan on, että me haastetaan itseämme eri, että joku voi olla, kylmäaltistus voi olla tosi paha, toiselle korkean paikan kammo on tosi paha, toiselle kamppo, että jokaisella löytyy se oma ikään kuin pelko, mikä pitää kohdata, ja sitten kun me on siinä hyvällä porukalla tsempataan ja nähdään, kun muut onnistuu, niin sekin tuo sitä semmoista, mitä meillä Suomessa on herkästi, kun puhutaan tämmöistä asioista kuin minäpystyvyys. Kyllä. Että jos joku onnistuu, se on multa pois ja me ollaan kadehditaan ja näin. Mutta sitten kun me tajutaankin, että hei, toi on ihan samanlainen kaveri kuin mä, se onnistui, niin hei, mäkin voin onnistua. Mitä jos me ajateltaisiin näin siitä samasta asiasta, niin se toisikin semmoista, se kaverin onnistuminen toisikin sulle lisää juttua ja itseluottamusta tämmöistä. Ja se on se, mitä mä haluan tuoda kanssa tänne suomalaisen. Me ollaan niin semmoista, ei nyt voi yleistää, mutta moni on vähän semmoista, jos toisella menee hyvin, niin on heti kateellisia näin. On hyvä. Niin se on vähän ikävä mentaliteetti. Niin. Kun se, että jos joku kaverilla menee hyvin, niin se on tehnyt asioita varmaan sen eteen, että se on ansainnut se. Ja mitä jos säkin rupeisit tekemään, ehkä vaan ruikuttaisi täällä tekemättä mitään. Niin semmoisia on paljon Suomessa. Joo. Kiinassahan on siis tämmöinen niin kuin, sanonta kuin ikään kuin kasvojen antaminen. Me tiedetään suomalaisina helposti tämä kasvojen menettäminen kyllä, mutta Kiinassa on myös tämmöinen niin kuin kasvojen antaminen jollekin asialle, mikä tarkoittaa siis sitä, että sä nostat esiin toisessa kaverissa jotain tällaisia hyviä asioita ikään kuin muidenkin nähtäville. Joo. Ja ihan siis, toihan olisi tosi hyvä, koska mä tunnistan ainakin ton, mitä sä sanoit, että tuntuu välillä niin kuin sillä, että ei vitsi, että ihan niin kuin se olisi jotenkin itseltä pois se, että joku kaveri onnistuu. Siis Kyllä.
tosi inhimillinen tunne. On. Olin sanomassa, mutta hyvä, että oli se huomattu fiksu kaverit sanoa sen itse ja näin. Mutta tämä oli myös mielenkiintoinen, tämä mitä sä sanoit tuosta kasvojen antamisesta, koska nimenomaan se on mun ammatti soturivalmentajana. Kun me tehdään tuolta miesten kesken urotöitä, haastataan ja sitten mä en viitti liikaa, saatte tulla jos kiinnostaa tänne valmennukseen, mutta mä teen semmosia isoja juttuja, että mä saan nostettua sen ihmisiä ja se saa luotettua ja ne on niin isoja tunteellisia juttuja ja kun ihmiset pääsee niihin tunteisiin, niin se on semmoinen niin voimavara, mikä kantaa, mutta tosi hyvä pitää itsekin perehtyä tuohon filosofiaan, kasvojen antaminen. Kyllä, en ollut meidän kuullut, mutta mä teen sitä. Se on ihan siisti justiinsa ja siis me voidaan ihan hyvin puhua vähän tästä niin kuin soturivalmennuksesta, koska mun täytyy myöntää, että kyllä mä oikeasti se rupesi kiinnostaa sen jälkeen, kun mä kuulin sulta siitä. Eli mistä olet niin kuin keksinyt tavallaan tämän formaatin, että lähdetään tekemään tämmöistä niin kuin valmennusta? No, monet miettii, että mikä on elämän tarkoitus. Kyllä. Se on iso kysymys, mutta jos me kysytään, että kuinka elää merkityksellistä elämää, ja mä oon miettinyt, että miten mä voisin elää mahdollisimman merkityksellistä elämää. Mulla on siinä määrätyt harjoitteet, millä mä oon saanut kräkättyä sen, että miten mä saan edettyä mahdollisimman merkityksellistä elämää. Ja sitten mä oon saanut kräkättyä ikään kuin sen oman elämän ikikain. Ja nyt mä oon yrittänyt luoda elämästä mahdollisimman merkityksellistä. Että nimenomaan se, että jos me ajatellaan ikikain filosofian, on varmaan sulle tuttu japanilainen tällainen, että... Kerran vielä noille kuulijoille läpi, että mikä on ikikai. Ikikai on semmoinen ikään kuin... Onko se nyt elämän tarkoitus vai merkityksellinen elämä, mutta joku semmoinen syvempi juttu. Kyllä. Että se vastaa kysymykseen, että missä sä oot hyvä, mitä maailma tarvitsee, mitä sä rakastat tehdä ja mistä sä saat vähän rahaa. Ja sitten kun mä rupesin miettimään, että mä oon aina halunnut luoda ihmisille tunteita, mä oon halunnut aina auttaa ihmisiä, mä oon halunnut pitää liikunnan ihmisillä ja sellainen yhteisöllisyyden. Ja sitten kun mä oon miettinyt, että mikä on semmoinen, että missä kaikki nuo asiat, mitä mä oon läpi elämän halunnut tehdä eri ammattihaaveiden muodossa täyttyy, niin siitä syntyy ikään kuin soturivalmentaja. Se täyttää kaikki noin, kun mä menen äijien kanssa, niin mä annan semmoista valmennusta, että ne saa sitä itseluottamusta, ne saa vahvoja tunteita, ne löytää sitä liikumisen iloa, ne löytää sitä iloa sisältä. Ja se on niin, kun mä oon siellä valmennuksessa, niin mä monta kertaa, kun mä tein nyt sen ekan valmennuksen, mä mietin, että voinko mä sanoa tätä työksi, koska työhän on mulle negatiivinen lataus, kun mä sanon, että mä oon töissä, niin sitten tämä on niin siistiä, että voiko tätä sanoa työksi. Ja sitten kun mä elän tuommoista merkityksellistä asiaa, niin ei mulla tule mieleen edes, mikä on elämän tarkoitus. Joten jossain määrin sitä ehkä elää, jos ei suoraan elämän tarkoitus, mutta ainakin merkityksellistä elämää. Ja ei semmoinen elämä ja hirveän hukkaan heitettyä elämää, varsinkin jos sä palvelet sillä tätä yhteiskuntaa tai niin kuin ihmiskuntaa samalla. Joo, kyllä toi ikikai on siis tosi hyvä just harjoitus tossa mielessä, koska niin kun, sillä nimenomaan jos sä kykenet tuomaan noin kaikki 4 asiaa yhteen, sä nimenomaan elät sitä niin kuin parasta mahdollista versiota itsestäsi, tuot sitä parasta arvoa, mitä sä kykenet sille maailmalle niin kuin tuottamaan siinä. Et siis, se on tosi hyvä ja tärkeä harjoitus, mutta millä ihmeellä sä niin kuin pääsit siihen? Siis, niin kuin, tarkoitan siis sitä, että kato, kun normaalisti meillä on siis niin järkyttävä stressi tavallaan koko aika ympärillä, että eihän tommosia asioita edes kerkeä niin kuin miettiä tavallaan, niin millä ihmeellä sä siis pystyit ikään kuin ottaa sitä semmoista mielentilaa itsellesi, että niin kun, miten sä oot rakentanut tää sun ikikais? Miten mä pääsin? Niin. No mä olin yhdellä kurssilla ja siinä mun tosi viisas valmentaja, hyvä ystäväni teetti semmoisen tehtävän, että meidän piti kirjoittaa ylös kaikki ammatit lapsesta tähän päivän asti, mitä sä oot jossain elämänvaiheessa halunnut tehdä. No mulla oli, että mä haluan olla jääkiekkopeleissä se kuuluttaja, tiedätkö, kotijoukko tekee maali ja jengi on hyvässä haivissa, huudatat vielä. Sitten mä haluan olla supermies, mä haluan olla poliisi, ammattivapaa-ottelija, liikunnanopettaja, esimies, perusopettaja. Ihan kaikki, sä voit kysyä vaikka vanhemmilta, hei mitä kaikki mä haluan pienenä olla. Sitten kun sulla tulee niitä 20, 30, 40, kuinka paljon niitä tuleekaan, niin lähdetään purkaa jokainen ammatti osiin, että mikä tässä oli se, miksi sä haluaisit, niin kuin, mikä oli se syvempi tarkoitus, miksi sä haluaisit olla jääkiekossa kuuluttaja. No mulla se oli, että mä saan luoda tunteita ihmisille, kun jengillä menee muutenkin on hyvin, niin entistä enemmän vaan sitä fiilistä, että jes. Ja sitten mä olin nuorempana koulussa, kun meillä oli koulujen välisiä kilpailuja. Niin mä olin siellä yleisössä, niin mä laitoin aina meidän kouluun niinku huutamaan ja kannustamaan niitä urheilijoita sillä kentällä. Et mä niinku sain, ja sitten mä oon ollut joukkueessa ollut se kapteeni, joka saa jengi niinku syttymään. Ja mulla on ollut aina se niinku tärkeä se, että mä niinku nostan muita ja saan ihmiset syttymään ja näin. Ja
sitten se, just mitä me käytiin tuossa aikaisemmin, se, että mä pääsin auttamaan ja valmentamaan ja opettaa ihmisiä ja sitten, että mä saan luoda niitä tunteita ja sitten kun sä oot tehnyt kaikista niistä sen listan, niin sitten sä huomaat, että okei, no sulle on ollut aina selkeästi tosi tärkeä se, että sä saat luoda tunteita ja koet itse tunteita, se, että sä pääset auttamaan ihmisiä ja mitä kaikkea siinä oli. Ja sitten kun sä mietit, että mikä on semmoinen ammatti, missä täyttyy kaikki nämä asiat, mitä sä oot lapsesta tähän päivän asti halunnut tehdä. Ja sitten syntyi soturivalmentaja täyttää kaikki nämä. Ja nyt tää on vasta niinku tätä tarinan alkua, mutta se, että minkälaisia tuloksia mä oon niinku nyt saanut noissa mun viikonlopuissa, niin mulla tulee ihan kylmät väreet. Ne on niin iso se muutos, mitä ihmisissä on, kun ne muistaa sen potentiaalia ja voimaa, että kun joku vaan näyttää niille, että kuinka paljon niissä on sitä potentiaalia, mihin ne oikeasti pystyy. Ja jokainen ylittää itsensä ja meillä on hyvä semmoinen porukka siinä, että mä en ota valmennukseen ketä tahansa, vaan mä haastattelen, että onko se valmis tähän prosessiin. Ja tää on aika kova prosessi, me kävelään tulisten hiilien ylitte, me ollaan kylmässä vedessä, me keskustellaan, meillä on itsetuntemusta, että ei tämä niinku kaikille ole. Mutta semmoinen, joka on valmis katsomaan itteensä, menee eteenpäin ja sitoutuu viikonlopuksi itteensä, niin tosi isoja juttuja tapahtuu. Siellä jengi viikonloppuvalmennuksen jälkeen menee terapeutille ja terapeutti kysyy, että mitä sä täällä teet, ei sulla ole minkälaista masennusta. Ja sopii, että ne jättää sen tauolle. Toinen kaveri sanoo, että hän laittoi toksiset suhteet pois, että mä en olisi ikinä pystynyt ilman tätä valmennusta tähän. Jätti semmoiset, mitkä ei pysty. Yksi kaveri sanoi, että hän on ollut emännänsä kanssa 2,5 vuotta, ei ollut oikein minkäänlaista kontaktia. Hän tulee niin itsevarmana kotia, että emäntä katsoi, mitä hittoa, ja vuosien rakastelukohtaus siihen 2,5 vuoden tauon jälkeen. Ja siis tosi paljon tommosia uskomattomia tarinoita. Siis kaikilla, jos seurustelet, yhdellä oli heti treffit ja natsasi silleen niin tosi mukava emäntä, ja toinen oli silleen niin kuin koki semmoisen hengellisen heräämisen ja näin, että tai löysi semmoisen sisäisen voimaa ja sitten kun meni kotiin, niin tyttöystävä katsoi, että mitä sulla on tapahtunut ja tosi tommosia niinku, mä tiesin, että mulla on paljon annettavaa, mutta eihän mä osannut odottaa, että tommosia muutoksia ja eihän mä ole tehnyt mitään, vaan ne on itse tehnyt sen, mennyt itse sen itteensä sisään, ylittänyt itteensä, tajunnut hetkonen, että nyt mä pääsen niin tunteisiin, mitä mä oon haudannut pois. Ja sitten kun sä menet vielä tulisten hiilien yli ja vapautat sen semmoisella huudolla, niin kyllä se itsekin oli se, että näissä jätkissä on voimaa. Jep, aivan varmasti. Hittolainen oikein niinku, siis nousi karvat pystyyn. Joo, mäkin oon ihan siis niinku, Ihan selkeästi tää on aivan selvästi sun juttu. Se on oikeasti ihan sika hienoa nähdä, että löytyy sellaisia yksilöitä, jotka pystyy tekemään just sitä, mitä rakastaa, mutta ei toi, tiedätkö, ihan yksinkertainen toi polku ole tohon pisteeseen ollut. Ei se ole sillä lailla, että kyllä siinä kärsimystäkin on ollut kyllä. Ja kärsimystä on yhä, mutta kuitenkin niin on ollut ne tavoitteet ja kuitenkin etsinyt aina jotakin syvempää, että mitä voisi niinku vaikuttaa ja kysynyt ehkä oikeita kysymyksiä, tavannut oikeita ihmisiä ja sitten se, mikä mulla on ollut tosi hyvä, niin mua ei ole ikinä kiinnostanut jossain määrin, mitä muut ajattelee. Mä en pysty sitä täysin, joku sanoo, että mä en ikinäkin, mä en usko kenenkään kohdalla sitä täysin. Totta kai ne aina vähän vaikuttaa ja tällä lailla, mutta kuitenkin mä väitän, että mä oon ehkä vähemmän kiinnostunut siitä, mitä ehkä keskiverto. Ja silloin, kun sä oot vähemmän kiinnostunut sitä omaa juttua grindat, niin kyllä se jossain kohtaa alkaa niin kuin tuottaa tulosta. Pitää ihan paikkaansa ja onko sulla sitten käynyt sillä tavalla, että sä oot kuitenkin yrittänyt montaa erilaistakin juttua tavallaan välissä? No en mä tiedä, onko mä poikkeuksellisen lahjakas, mutta siis kaikki mihin mä oon ryhtynyt, niin mä oon tullut aika hyväksi niin kuin aina siinä. Kyllä. Että jos mä opiskelin insinööriksi, mulle heti tarjottiin vakituista duunia tuolla Atrian työnjohdosta. Sitten mä rupesin ammattivapauttelijaksi, siellä meni tosi hyvin kun loukkaantumista. Ja nyt mä oon lähtenyt krakkaan tätä yrittämistä. Ja ei ollut helppo polku, en suosittele kyllä ainakaan tässä kohtaa vielä kellekään yrittämistä. Mutta nyt kun tässä alkaa pikkuhiljaa niin kuin näkee sitten oman työn hedelmää ja tuloksia tällä lailla, niin kyllä tämäkin alkaa pikkuhiljaa ja mä koen, että mä saan tätä paremmin ja paremmin haltuun. Että aika lapsen kengistä tässä on alle vuosi tehty vasta. Ne on ollut tosi rankkaa ja tämmöisen maailman aikaan, kun kodot ylhäällä ja ihmisillä on varaa ostaa ja näin. Mutta siitä huolimatta, niin siihen nähden ihan ok menee. Ja mä sanon, että tämä on kuitenkin kaikki vasta alkua tietyllä lailla. Tämä voi olla hankala kysymys. Ootko sä aina uskonut ittees? On siis, jos lähdetään, mä en tiedä vastata tätä kysymyksiä, mutta on hetkiä, kun en ole uskonut itteensä ja tekisi mieli lopettaa ja heittää pillipussia ja olla semmoisessa uhrimentaliteetissa. Ne on inhimillisiä ja ne on kyllä mullakin tuttuja ja tällä lailla. Mutta ehkä se kuitenkin aina sitten sen itsetutkistelu kaiken niin kuin jälkeen päättyy, että kyllä nyt täältä noustaan ja mennään ja semmoinen kasvun asenne ja soturimentaliteetti, mitä mä nyt yritän ihmisille niin kuin tuoda, ettei semmoista hetken epäonnistu. Ne on osa peliä ja se armollisuus itselleensä. Me ollaan epätäydellisiä ja kaikki tekee virheitä ja sillä lailla. Mutta se, että kun sulla on kuitenkin se missio ja halu ja semmoinen ja uskolla pyytää apua ja
mä en tiedä, suomalaista vähän huonoa pyytää apuakin. Sano muuta, joo, kyllä. Pitää täysin paikkaansa. Sitten asiat paisuu omassa mielessä tosi isoiksi. Ja sitten kun se kävi sitä puhui jollekin, niin no ei ne ollutkaan hirveän isoja. Että monet menee ylpeyttää enemmän hautaan, kun puhuu asioista. Et sekin on tosi ikävää. Mutta se on vähän pienessä murroksessa. Mä yritän kanssa sitä omalla lailla tuoda. Sieltä kaikesta tuommoista ihan niinku sieltä matalimmasta ollaan tultu niinku kuitenkin rakennettu. Ja tiedän sen, että mitä on olla siellä niinku pohjalla ja tällä lailla. Ja kuitenkin ehkä se on sitten se, mistä pystyykin ammentamaan, kun on tullut semmoisen polun. Kun sä oot tommosen polun käynyt, niin kyllähän se niin kun, tiedätkö, antaa sulle ihan toisenlaista perspektiiviä ja semmoista tietynlaista resilienssiä. Voi olla, että ei ole minkäänlaista resilienssiä myös tämmöisen takia niin justiinsa. Että ei se aina mene sillä että susta tulee vaan vahvempi tämmöistä kokemusta. Ei. Nimenomaan, ei varmastikaan. Mutta antaa perspektiiviä kuitenkin niin ihan toisenlaisia juttuja. On ihmisille tätä samaistumisen pintaa. Että se, että en mäkään ole miksikään soturivalmentajaksi syntynyt, vaan kyllä se on tullut sellaisen asentajan ja oikeiden päätösten kautta ja näin. Ja sitten, että jos mä pystyn siihen, musta ei ole mitään erikoista, niin mä sanon, että sä tai kuka tahansa pystyy siihen. Kyllä. Että se on nimenomaan se sanoma, että jos sä oot perusterve ihminen ja sä oot oikeita tekniikoita, uskot itsestä töitä, niin sä pystyt aika isoja juttuja saavuttamaan. Kyllä. Vitsit, ihan loistavaa. Mikä on se yksi tapa, rutiini tai periaate, josta sä pidät kiinni silloinkin, kun ihan kaikki muut tuntuu kaatuvan päällä? Onko sulla semmoista yhtä juttua, mistä sä pidät aina kiinni? No ei nyt ehkä ihan mitään semmoista täysin selkeää, mutta yksi mikä mulla on jäänyt sille ja jonkin verran käyttänyt, mutta ei sekään ole mikään, että semmoinen olisi välttämättä aina, mutta semmoinen, että kaikki järjestyy kyllä. Ihanaa. Tiedätkö, se on tiukka paikka näin, niin sä kaikki järjestyy kyllä. Ja niin on käynyt joka kerta. Ei ole ikinä ollut, että tuo ei järjesty, vaan kaikki on tähän mennessä järjestänyt. Se on ehkä semmoinen, on tiedätkö, kaupassa kauhea kiire tai joku pitkä jono ja näin. No, kaikki järjestyy kyllä. Ihan loistava, koska siis on, toi sallii sulle sen justiinsa, että okei, it's gonna be fine, niin kun, ei mitään. Ja se just sallii sulle sen, että sä ikään kuin voit edistyä tässä asiassa. Kaikki menee kyllä lopulta eteenpäin. Että ihan loistava. Okei. Entäs onko sulla jotain tämmöistä yhtä juttua, jos tässä et ikään kuin luovu missään tilanteessa tavalla? Jos sä nyt pohdit sun kaikkia tämmöisiä rutiineja, juttuja ja tällaisia näin, niin onko jotain semmoista, mistä sä et niinku suostu luopumaan, vaikka isotkin paineet tavallaan iskis sulle päälle? Tavallaan vähän hassu kysymys, jotenkin omituisesti muotoiltu tässä näin. Mulla oli varmasti tässä niin hyvistä yöunista en mielellään luovu. Joo, kyllä. Jos se vastaa sitä kysymyksiä. Kyllä se vastaa. Uni on kaiken perusta kuitenkin. Kyllä, joo, koska siis siitä ei tule niinku yhtään mitään, jos niinku joutuu elämään liian vähillä unilla. Että mulla on itsellä siis siitä vähän semmoinen pidempiaikainen kokemus justiinsa, että no, mä en useampaan vuoteen siis päässyt nukkumaan oikein sellainen kunnolla. Ja tällainen, niin se on ihan karmeeta, jos ei saa nukuttua. Tämän podcastin nimi on tosiaan Hommat hallussa. Mitä sulle meinaa se, että sulla on hommat hallussa? Tai että yleensäkään, että jollakulla on hommat hallussa? No, homma hallussa. Mä koen sen jotenkin mentaalisesti, että se asia, mistä sä puhut, että se on ikään kuin käsin kosketeltava sulle. Okay. Että sä tunnet sen ja pystyt käännellä ja käydä eri kulmista siitä keskustelua. Että jos se homma ei ole hallussa, niin silloin se on jossain, että sä vähän ehkä näet jotakin visiota siitä, mutta se ei ole vielä ikään kuin sun hallussa. Joo, kyllä. Että joku tämmöinen metafora ehkä. Okei, no niin, mahtavaa. Entä mitä sulle tulee mieleen kahdesta tämmöisestä sanasta? Ensinnäkin ajanhallinta ja aikaansaaminen. Ajanhallinta ja aikaansaaminen. Onko sulla tämä ajanhallinta yleisesti ottaen, niin onko se sulle niin semmoinen juttu? Miten sä hallitset aikaasi? Miten mä hallitsen aikaa? No, se on ollut niin erimoista, kun mulla on se urheilijatausta. Aivan, joo, kyllä. Ja siitä se on ollut silleen niin helppo, että sulla on reenikalenterit ja kausikalenterit, sä oot reenattu niihin. Mutta nyt kun mä oon siirtynyt tuohon yrittämiseen, ja nyt pitäisi luoda sitä semmoista tietynlaista niin kuin, semmoista selkeää kalenteria, minkä mukaan mennä, niin sitten se on ollut tosi hankala, kun on kuitenkin semmoinen aika luova ja tulee ideoita ja näin, ja sitten kun ei tiedä, tosi sellainen, se on semmoista opettelua vielä, että mä en ole sillä lailla niin kuin ajanhallinnan mestari, että mun pitää äijä näitä, kun tulee lisää jaksoja ja katsoa ja sparrailla, mutta kyllä siis niin kuin, se olisi tosi tärkeää saada semmoinen hyvä toimiva kalenteri ja mennä sen mukaan. Että ei se kalenterihan ei
kahlitse sua, vaan se nimenomaan niin kuin tuo semmoista tyydytyksen tunnetta ja sä pystyt saamaan lisää aikaa sinne, kun sulla on selvä struktuuri, mihin sä keskityt asia kerrallaan näin. Mutta se on semmoista opettelua, niin kuin mä sanoin, että mäkin olen vajavainen ihminen. Joo, näin, ei mitään, siis totta kai. Joo. Niin se on fakta semmoista... että siis noita asioita varsinkaan ei valitettavasti oikeasti edes opeteta missään koulussa niin tämmöistä. Että siis, jos kelaat vaikka sitä, että koulussahan sun muistiinpanojen arvo oli varmaan aika semmoinen pyöreä nolla. Ne oli tosi käytännöllisiä siihen asti, kunnes koe tuli ja sä et tee enää mitään niin kuin niillä sen jälkeen. Mutta sitten taas puolestaan tää on just sitä tavallaan, mistä mä oon itse hirveän innoissani ja näin päin pois, että ikään kuin, koska siis kaikki semmoinen tavallaan jo valmiiksi sinun silmien kautta pureksittu tieto on oikeastaan tosi arvokasta, mutta se, että sulla vaan pitäisi olla kyky ikään kuin siirtää se ajanhalki semmoiseen hetkeen, että siitä on eniten hyötyä. Kyllä. Eli kun sä mietit tätä sun omaa selviytymispolkua, niin minkälaisia tämmöisiä merkittäviä seuraavia askeleita sulla on ollut tässä matkan varrella? Kyllähän se on tietysti justiin se päätös lähteä ammattivapaaotteluun. Ja totta kai ylipäätään se isä mut nuoren laittoi painitatamille, kun mä olin 6 vuonna sieltä on lähtenyt. Se kun päätti lähteä yrittäjäksi. Joo. Ja tosi paljon, ja joka päivähän niitä tulee. Ja sitten joku päivä, joku toinen valinta voi olla tärkeämpi, ja sitten hetken päästä joku toinen valinta, että mikä se missä hetkessä näyttää. Että joo, onhan se sillä että ei se välttämättä siinä hetkessä tunnu niin isolta jutulta, mutta sitten tavallaan ikään kuin se vaikutukset kumuloituu ajan myötä ihan hulluna. Joo. Ja sitten jos tämä podcastikin tästä kuule pärähtää ja tulee hyvin näkyvyyttä ja tällä lailla, tämä voi olla myös tosi sellainen käänteentekijä. Mä tulin äijän podcastiin ja siitä lähti hulluja juttuja liikkeelle. Sanoppa muuta. Ja mä ainakin näen tämän ikään kuin sillä tavalla, että tässä podcastissa on siitä hyvä, että nämä aiheet ikään kuin mitä tähän kyseiseen podcastiin on nyt niin kuin valittu, niin ne on mun mielestä tosi semmosia niin kuin hyviä aiheita. Ne on hirveän semmosia, ne just vastaa siihen semmoiseen krooniseen päänsärkyyn, mitä meillä usein tässä ajanhetkessä on, että sulla on liian paljon tekemistä liian vähän aikaa. Ja sitten se, minkälaista kautta sä voit ikään kuin luovia tätä asiaa, niin niitähän on niin miljoona eri tietä. Mutta niin mä näen, että nämä jutut, mistä näissä kyseisissä jaksoissa puhutaan, niin ne on niin kuin tosi hyviä. Ja mulla on käynyt hirveän hyvä tuuri, että mä oon sanonut, että ne ihan loistavia vieraita tänne podcastiin justiinsa. Että tosi iso kiitos siitäkin, että oot tosiaan lähtenyt tähän näin. Mutta tosiaan niin kuin... jos joku kuulijoista kokee just nyt olevansa tosi syvällä kaaoksen ja paineen keskellä, niin mikä olisi sun tämmöinen konkreettinen neuvo, vähän niin kuin ensiapuohje tämmöiseen tilanteeseen? No hae apua ja älä yritä määränsä pidemmälle taistella itseksi tai niin kuin yksin, vaan ota apua, koska se happinaamari pitää laittaa aina ensin itsellensä. Ja sitten kun sä oot itse siinä kunnossa, niin sä voit lähteä jeesaa muita. Että hakee apua ja lähtee avun kautta sitten. Olipa hienoa, koska siis tässä ei tullut mitään semmoinen ole vahvempi, niin kuin haista paska meillä, niin kuin, että man up, vaan niin, ei kyllä sun pitää kestää kaikki. Joo, jostain, ei ollut tämmöinen. Mä oon hakenut tosi paljon apua eri huippualan valmentajilta, ammattilaisilta erilaisiin haasteisiin. Joo. On se sitten urheilusta ja sitä muusta liittyen. Ja siis se apu, mitä muilta on saanut, ja yritä hengata itseäsi parempien ja fiksumpien kanssa, niin susta muuttuu myös pikkuhiljaa ehkä vähän fiksumpia. Entäs sitten, onko sulla jotain tiettyä ajatusta tai mottoa, jonka sä haluaisit jättää kuulijoille voimavaraksi? No ehkä se, että kaikki järjestyy kyllä. Ihan loistavaa kyllä. Aivan mahtava keskustelu. Tosi iso kiitos sulle, Valtteri, että tulit jakaa tosiaan näitä sun kokemuksia tänne Hommat hallussa podcastiin. Tsekataan nyt äkkiä. Mä koitan nostaa tästä vielä justiinsa, että ollaan siis keskusteltu tästä siis tää sun Aasian reissu on niinku ihan huikea juttu. Samoin justiinsa tää, että niin kun, 20 isoa loukkaantumista niin matkan varrella tosiaan tällainen äkkiä laskettuna justiinsa. Ja toi niin kun, tavallaan minkälaista tavallaan niin kuin fiilistä sä oot saanut niille justiinsa näille, jotka on osallistunut tähän valmennukseen ja tämmöiseen näin. Siis se oli jotain niin kuin ihan huikeeta. Se oli oikeasti semmoista matskua, että niin kuin, tiedätkö, karvat nousi pystyyn. Ja mä ainakin kuulin ihan selkeästi sen, mitä... Mä ainakin luulen, että mä kuulin just sen, mitä sä yrität sanoa siinä. Mistä kuulijat löytää lisätietoa sun valmennuksesta, jos niitä kiinnostaa tämmöinen asia? Soturivalmennus.fi. Siellä on ihan yksityisvalmennusta, saa kamppailuun tai psyykkiseen valmentamiseen, mentaalivalmentamiseen.
Ja sitten jos nämä soturiviikonloput kiinnostaa, niin 17-19.7. Pirkanmaan punkalaitumella, niin laita hakemusta sinne, mä soittelen sulle ja katsotaan sopisiko se sulle ja tervetuloa. Totta kai YouTubessa, jos haluat enemmän mun juttuja seurata, niin Soturin polku, YouTube-kanava, Instagramissa Vadi Da Vinci ja TikTokissa muutamia videoita lisälly. Ehkä ne selkeimmät kanavat. Joo. Aivan loistavaa. Okei, tosi iso kiitos myöskin kuuntelijalle siitä, että te olette viettänyt taas meidän kanssa aikaa tänään. Ja lisää työkaluja, järjestelmiä ja vinkkejä löydät myöskin osoitteesta www.saa-aikaiseksi.fi. Ja muistutaan, että vaikka elämä kuinka heittelis, meillä on kyky ja keinot selvitä niistä. Kaikki järjestyy kyllä. Kaikki järjestyy kyllä. Kiitos Saku. Kiitos. Mahtavaa. Ihan huikeeta. Se oli tässä.